niin, Illu. Montako katkenut on vapaa? Yksi. Kiitos, pelaasta katkes, mutta tämä ei katke. Ei, se on Savage Gary. Sinne menee. Ei voi tehdä mitään. Onko yli 60? Ei punnita veteen vielä. Aika loivat liikkeet on kaverilla. Niin on. Mut se ei halunnutkaan mennä. Se on vähän silleen, että ei jaksa nyt vielä mennä, mutta mä vaan menen alas vähän. Mut ei ile. Tiedätkö sä mitä? En. Kortilla on tilaa reilu 11 tuntia. 11 tuntia. Että koita. Tuo on iso. On. Ei pysty kelaa ylös. Niin iso. Heijas värje! Iso! Nyt tulee! Ei tuu. Se on vaan semmonen homma, että se ei tuu. Joo! Väsytetään. Vittu, mikä monsteri. Oikeesti mä en ole ikinä tuntenut mitään tämmöstä. Ei oo oikeestaan joo. No niin. Voisit sä tullut toi? Hei, meillä vaan paikat syvenee. Kato. Mulla oikeesti väsyy käsi tässä. Holy fuck! Sä oot hei, Ile, nyt pääosissa. Tiedätkö niin, se oli ihan hyvä, että se vapa katkes edellisessä kalassa. Usko vapa, uskela, ja tonne se menee! Herra Jumala, and you fucking väsyttele! Kärpäset ei istu meidän tuolla pallas. Ilkka. Tuolla tala menee toiseen. Nouse se ei saa vielä. En nouse. Nyt mä oon siinä. Nyt eikä näkyy. Nyt on peruku. Missä on tuolla? Ei. Missä se on? Se on siellä. Päissä. Joko uitetaan perään. Yes!